niin tää Kapaa ja Leibovitz, ne on niinku kuuluisia amerikkalaisia valokuvaajia. Mä voin kysyä sulta, että kuka sun mielestä ei kuulu joukkoon. Jos mä sanon vaan, että Medvedev. Kato, miksi? Että no se siltä tuntuu. Niin mä voin selittää se. Korni lähtee tämmöiseen ohjelmaan, kun mulla ei minkälaista yleistietoa, kun mä oon kiinnostunut mikään muu kuin musiikki. Mutta, Klabbi, niin. Sulla on Suomen suurin ja kestävin karisma. No ei sillä tässä kisassa pärjää. Kyllä, kuule, aivan varmasti pärjää. Kuvitteletko, että kun Suomen kansa katsoo tätä ohjelmaa lauantai-iltana, niin kuvitteletko, että niille jää mieleen se, että kylläpäs loistavasti Kari Tapio valotti jälkiteollisen yhteiskunnan dilemmaa. Ei, ne muistaa sen, että Kari Tapio oli siellä ja sitten siellä oli jotain avustavaa henkilökuntaa. Joo. Näin se menee. Milloin tämä tulee pihalle? Tämä tulee huomenna pihalle. Tämä tulee huomenna 10:00 ja sitten se tulee uusintana maanantaina 6:30. Se on huomenna ehkä ostava jallupullo. Uskaltaa katsoa. Mä en ole uskaltanut 11 vuoteen katsoa tätä ohjelmaa. Joo. Se ei ole oikein niinku semmoista itsensä katsominen televisiosta. Ei ole, se ei ole viihdyttävää. Pääministeri Lahnanen sanoi Koljatissa, julkisuus on arvokkuuden vastakohta. Ja kyllä se minusta aika paljon pitää paikkaansa. Kaikki, mistä puhutaan paljon, mitä käsitellään paljon, se menettää merkitystään ja arvoaan, puhumattakaan jostain pyhyydestä.